Suomen kirjastoseura tekee. Ja katsotaan tätä asiaa vähän silleen nyt ammattilaisen näkökulmasta, koska tietääkseni siellä on nyt linjoilla, te olette kaikki töissä siellä Pirkanmaan keskisen Suomen alueen kirjastoissa, niin silleen ajateltiin Jarkon kanssa, että tästä olisi erityisesti hyötyä teidän kuulla, että miten ammattilaiselle kirjastoseura toimii. Ja me olemme siis kansalaisjärjestö. Meillä on tällä hetkellä jäseniä noin 2000. Ja pääosa näistä meidän jäsenistä on ihan henkilöjäseniä. Suurin osa ehdottomasti kirjastoalan ammattilaisia, mutta jonkin verran myös kirjastojen ystäviä. Ja me toivotaan, että jatkossa me pystytään puhuttelemaan paitsi ammattilaisia, niin myös sitten ihmisiä, jotka haluaa tukea kirjastoja jollain tapaa. Aika helppo tapa siihen on liittyä meidän jäseneksi. Meidän hallituksessa on tuore puheenjohtaja, kansanedustaja Silvia Modig, joka valittiin viime kesänä meidän vuosikokouksessa meidän puheenjohtajaksi. Ja hän aloitti kautensa just itse asiassa tällä viikolla. Ja oli tosi hauska nähdä Silvia vetämässä meidän ekaa hallituksen kokousta. Hän oli tosi innoissaan tästä tehtävästä ja uskon, että saadaan häneltä paljon sitten semmoista hyvää energiaa meidän toiminnan kehittämiseen. Ja meidän hallituksessa on tosiaan 8 jäsentä, 3 varajäsentä. He ovat kaikki kirjastoalan ihmisiä tavalla tai toisella. Sitten meidän toimintaan kuuluu myös aktiiviset työryhmät, joita on tällä hetkellä 9. Ja näissä työryhmissä sitten toimii tietyn ammattialueen ihmisiä. Esimerkiksi meillä on kirjastoautotyöryhmä, joka kokoaa yhteen kirjastoautotyötä tekeviä ympäri Suomen. Eli tosiaan näiden meidän ammatillisten työryhmien ideana on ihan tämmöinen niin kuin ruohonjuuritason tiedonvaihto ja kehittäminen. Ja toimistolla meitä on sitten 4 yhteensä vakituista työntekijää. Meidän järjestösihteeri Riikka Rajala onkin täällä nyt linjoilla myöskin. Eli tosiaan meidän lisäksi on vielä sitten Titta Väär ja Ville Vaarne, jotka tekee meillä viestintää. Ja vielä tällä hetkellä on yksi projektityöntekijä, eli Minna Koskinen, joka on meidän kirjastot- ja kehityshankkeessa työntekijänä. Tässä on itse asiassa meidän ihan tuore kuva parin päivän takaa meidän puheenjohtaja ja hallituksen jäseniä. Kuten huomaatte ilmeistä, niin meillä vaihtui osa porukasta, eli aika tuoretta verta on nyt kehissä. Mut jos mennään nyt vähän kuulitte tässä, että ketä meitä on toimistolla, ketä on hallituksessa ja näin poispäin, mutta mennään nyt siihen meidän toimintaan syvemmin. Mitä me tehdään? Tässä on nyt kompaktisti meidän toiminta-ajatus. Teemme työtä parempien kirjastojen puolesta, vaikutamme yhteiskunnallisesti ja kehitämme kirjastoalan osaamista. Eli meillä on tavallaan tässä toiminnassa kaksi jalkaa, poliittinen ja sitten ammatillinen. Eli me viedään sitä kirjaston viestiä meidän yhteiskunnassa päättäjille, myös suurelle yleisölle kerrotaan, mitä kirjastot tekee ja miksi se työ on erittäin merkityksellistä. Ja sitten toisaalta tämä ammatillinen puoli, eli me järjestetään paljon koulutuksia, esimerkiksi kirjastopäivät joka toinen vuosi, jossa ehkä joku teistä on ollut joskus mukana, mikä on sitten tämän alan suurin tapahtuma Suomessa. Lisäksi nämä meidän työryhmät, jotka mainitsin tuossa aikaisemmin, niin he järjestää kanssa vuoden aikana monenlaisia kiinnostavia koulutuksia. Niitä kannattaa ehdottomasti seurata. Ja mä haluaisin kuvaa teille kirjastoseuraa näillä 3 adjektiivilla. Me ollaan uteliaita, rohkeita ja kulttuuripoliittisia. Me toimistolla mietitään oikeastaan lähes joka päivä sitä, että miten me tuotaisiin ajankohtaisia kirjastoasioita tai kirjaston roolia linkitettynä johonkin ajankohtaiseen keskusteluun esille. Ja yksi esimerkki nyt on nämä presidentinvaalit, mikä oli aika tuore tapaus. Me kysyttiin kaikilta presidenttiehdokkaina olevilta poliitikoilta, että mikä on heidän lempikirja, ja sen lisäksi kysyttiin, että mitä ajattelet kirjastosta. Ja tehtiin siitä sitten semmoinen aika hauska leikkiminen visa Facebookiin, ja loppujen lopuksi se homma johti siihen, että Hesari teki jutun tästä meidän pressavisasta. Niin tämä oli niin kuin mun nosto siitä, että millä tavoilla me voidaan puhutella ja tuoda esiin vähän ehkä erilaisilla tavalla näitä kirjastoasioita. Tosiaan erilaisia viestinnän keinoja käytetään tämän kirjastoasian edistämiseen. Ja viestinnän lisäksi mä näkisin
tai näen, että meidän tärkeä rooli on myös tuottaa uudenlaista tietoa kirjastopalveluista ja erityisesti niiden palveluiden merkityksestä meidän yhteiskunnassa. Ja siihen liittyen me teetettiin tässä 2017 keväällä tämmöinen selvitys, jonka teki ulkopuolinen tutkimusfirma, jonka otsikko on Kirjastojen taloudelliset vaikutukset. Ja tämän selvityksen tavoitteena oli tunnistaa niitä kanavia, missä ne kirjaston vaikutukset menee. Ja tässä nyt nostettiin esille kolme pointtia, eli lukutaito, digitaidot ja tilat. Ja mä suosittelen lämpimästi kurkkaamaan ton selvityksen. Tuossa on linkki siihen, meidän kotisivuilta löytyy se. Ja se on julkaistu myöskin ruotsiksi. Ja me ollaan tämän tutkimuksen tuloksia esimerkiksi siitä, mikä on kirjaston merkitys lukutaidolle, viety eteenpäin eri yhteyksissä poliitikoille ja kuntapäättäjille. Ja olen myös kuullut, että kirjastot on hyödyntänyt tätä raporttia siinä vaiheessa, kun on tehty esimerkiksi vuoden budjettia, niin niihin perusteluteksteihin on kuullut, että useampikin ihminen on käyttänyt tämän raportin tuloksia. Eli käykää kurkkaamassa tämä raportti tuolta meidän sivuilta, suosittelen. No sitten mä ajattelin tässä näyttää teille nopeasti vielä yhden videon. Esimerkkinä siitä, miten me kytkeydyttiin viime kuntavaalien aikaan vaalikonekeskusteluun. Noin, palataan tänne esitykseen. Tosiaan ton videon, vaalikoneen videon ideana oli nostaa esille se, että Yle vaalikoneessa oli hassu kysymys ja ei näin. Eli meillä on todellakin kirjastolaki, jota ihan niin kuin noi kuntapoliitikot ei voi mennä muuttamaan tosta vaan. Ja tästä päästään siihen meidän niin kuin edunvalvonta- ja vaikuttamistyöhön. Eli me pyritään olemaan yhteydessä aktiivisesti sekä kansanedustajiin että kuntapäättäjiin. Euroopassa myös toimimme. Me ollaan oltu nyt parina viime syksynä mukana tämmöisessä Euroopan kirjastolobbaustapahtumassa, joka järjestää tämmöinen Public Libraries 2020-liike. Ja tässä on nyt kuvassa meidän puheenjohtaja, varapuheenjohtaja Juha Manninen ja europarlamentaarikko Sirpa Pietikäinen. Ja tästä on parisen vuotta tästä kuvasta. Mä olin itse viime syksynä siellä ja silloin meidän asiana näille MEPeille oli se, että ne muutokset, mitä tehdään Euroopassa tekijänoikeuslakiin, niin miten ne vaikuttaa kirjastoon ja mitä asioita kannattaisi huomioida kirjastojen näkökulmasta. Ja me ollaan erittäin aktiivisia myös kotimaassa. Tässä on viime kesältä, me oltiin yhdessä Akavan erityisalan kanssa mukana Suomi-areenassa. Ja siellä oli tämmöinen kirjastoaiheinen keskustelu, kun koko kansan kirjasto, hyvää jatkoa vai hyvästi. Ja näköjään tuo kello tuossa juoksee aika uskomattoman nopeasti, niin mennään nyt tähän asiaan. Mitä hyötyä meistä on teille, kirjastoalan ammattilaisille? Niin ihan ensiksi mä haluaisin sanoa sen, että jäsenenä te kaikki vaikutatte kirjastojen näkyvyyteen meidän yhteiskunnassa. Me tuodaan jatkuvasti esille, muistutetaan siitä, minkä takia kirjasto on tärkeä. Tuodaan esille tietoa, tarinoita, tunteita, jotka liittyy kirjastoon. Ja sen lisäksi me tuodaan esille sitä, että miksi kirjaston ammatillinen osaaminen on tärkeää hyvien palvelujen kehittämiseksi. Ja tässä on nyt sitten listattu vähän jäsenetuja. Ehkä osa teistä on meidän jäseniä, osa ei, mutta saatte tästä nyt
tietoa vähän lisää. Eli kirjastolehti kotiin kannettuna, lippuja Turun ja Helsingin kirjamessuille. Ja lisäksi, jos ajattelee ihmistä, joka haluaisi vielä enemmän antaa omaa aikaansa tähän asiaan, niin meillä on tosiaan nämä työryhmät hakee jäseniä mukaan säännöllisin väliajoin. Ja tietysti myös meidän kirjastopäivien alennukset ja muiden koulutusten alennukset on monelle sellainen tärkeä jäsenetu. Ja uutena meillä on tämmöinen mentorointiohjelma, jonka pilotti on nyt käynnissä. Siinä on tällä hetkellä muistaakseni 6 mentoriaktoriparia ympäri Suomen. Ja sen tarkoituksena on tukea kirjastoalan osaamisen kehittymistä vähän uudenlaisella tavalla. Ja mä uskon, että tämän pilotin kokemus tulee olemaan positiivisia ja me jatketaan tätä. Ja tämä ohjelma on itse asiassa meidän jäsenille maksuton. Eli sekin niin kuin ihan mainoksena vaan teille. Ja meidän hallitustyöskentely on myös erinomainen tapa tulla mukaan ja vaikuttaa koko alan kehitykseen. Tässä on kuvassa meidän nuorten kirjastotyöryhmän väkeä. Vähän on kyllä jo väki vaihtunut tästä kuvasta, mutta aktiivista jengiä. Kirjastolehti on meidän jäsenkyselyn perusteella ammattilaisen tärkein jäsenetu. Lehdestä on hyötyä ammattitaidon kehittämisessä, ylläpitämisessä. Ja toisaalta tämä lehti tarjoaa sisältöä myös kaikille, että miten kirjaston avulla tuetaan Suomen kehitystä ja hyvinvointia. Ja tässäkin pyritään linkittämään kirjasto siihen, että miten kirjasto toimii osana koko yhteiskuntaa. No, lupasin teille kertoa lyhyesti vähän myös siitä, mikä puhuttaa kansainvälistä kirjastoyhteisöä. Ja nyt mä käyn tämän tosi nopeasti läpi. Nimittäin IFLA, eli kansainvälinen kirjastojärjestöjen ja kirjastojen liitto, on käynnistänyt tämmöisen Global Vision-keskustelun, jossa mietitään sitä, että mitkä on kirjastojen haasteet tällä hetkellä ja miten näihin haasteisiin tulisi vastata. Eli tavoitteena on luoda tämmöinen yhteinen näkemys kirjaston tästä hetkestä ja miten niin kuin tulevaisuudessa edelleen kirjasto voisi kehittyä. Ja me järjestettiin Suomessa syksyllä tämmöinen Global Vision-työpaja, johon kerättiin kirjastoammattilaisia eri sektoreilta, yleisistä kirjastoista, yliopistokirjastoista, erikoiskirjastoista. Ja siellä hahmoteltiin muun muassa, mitkä on suomalaisen yhteiskunnan isoimmat haasteet. Ja ajattelin nämä tuoda teille sen takia, koska arkityössä ei välttämättä aina ajattele tämmöisiä asioita, vaikka ne ehkä näkyy sieltä teidän arjessa todella hyvin. Esimerkiksi eriarvoistuminen. Uskon, että kirjasto on sellainen paikka, johon kaikki tulee. Ja siellä ehkä näkyy myös se ihmisen hyvinvointi tai pahoinvointi erityisen hyvin. Te muuten saatte tämän presentaation myöhemmin, niin mä en käy näitä nyt tarkemmin läpi. Mutta sitten vielä kiinnostava pointti tästä meidän Global Vision -työpajasta Suomessa oli tämä, mitkä ovat kirjastojen tärkeimmät arvot. Avoimuus, tiedon luotettavuus, tasa-arvo, maksuttomuus ja jaettu 5. sija oli tämmöinen kuin sivistys ja taide tai yhteiskunnan vastuullisuus. Niin nämä on silleen kiinnostavia, koska jos me aidosti seurataan tämmöisiä arvoja niin kuin yhteisenä rintamana kirjastoissa, niin silloin meillä esimerkiksi voi olla ikärajoja meidän omatoimikirjastoissa. Ja millä muilla tavoilla nämä arvot voisi näkyä siinä joka päiväisessä työssä, niin mä jätän tämän pallon nyt teille mietittäväksi. Ja mietittäväksi myös sen, että onko nämä arvot niitä, mihin te kirjastoammattilaisina sitoudutte ja mitkä te koette niin kuin itsellenne läheiseksi. Ja ehkä tämä voisi olla myös teille kiinnostava, mitä pitäisi tehdä enemmän, mitä vähemmän. Mä ainakin allekirjoitan tuon sisältöjen avaaminen, sitä pitäisi tehdä enemmän. Sitä tehdään, mutta sitä voisi vielä tehdä isommin ja näkyvämmin ja rohkeammin liittyen nyt esimerkiksi lukutaitojen lukemisen edistämiseen. No niin, vitsi 15 minuuttia, aika lyhyt aika. Toivottavasti te saitte tästä nyt vähän kiinni, että mitä me kirjastoseurassa tehdään ja millaista meidän toiminta on. Ja mä pyytäisin ottamaan yhteyttä ja toivottavasti teille heräsi jotain kysymyksiä. Mä en todellakaan ehtinyt kaikkea tässä nyt käymään läpi, mitä mä haluaisin teille kertoa, mutta nythän tässä on hyvä aikaa sitten puhua tämän setin jälkeen.